No kyllä mun mielestä yrittäjyyskasvatus on ihan äärimmäisen tärkeä asia ja mulle on itselle tosi tärkeää, että mahdollisimman moni suomalainen tai edellisesti kaikki suomalaiset lapset ja nuoret sais mahdollisuuden ainakin kokeilla sitä. Et on useasti miettinyt, että olipa harmi, että silloin aikanaan kun itse oli koulussa, niin eihän tällaista ollut ja kuinka paljon siitä olisikaan ollut hyötyä, että jos olisi ollut.